No niin, nopeeta tästä, tällaista pientä välikatsausta täältä. Kävin kaupassa ja mulla on sitten testissä hetken päästä tässä, niin jouluolutta on testissä, sixpackin verran otin jouluolutta tuohon testaukseen ja tollasta. Ja täytyy laittaa tää latautuun tässä näin 7 minuuttia aikaa ja mitäs muuta, vähän mun kuunnellut musiikkia ja tällaista. Ja just mä kattelin tuolta Instagramista, eli seuraajat on 3712 on seuraajaa tällä hetkellä. Julkaisuja, kuvia mä oon julkaissut 396 kuvaa ja sitten mitä mä itse seuraan siellä, niin on 44 julkaisua. Ja sit tossa mä pelasin hetki sitten, ennen kuin mä olin kattonut nää Instagramin hommat, niin testasin sitä Niilon Kaljat peliä. Ja mä testasin sitä peliä ja pisteitä mä heitin sinne noin pelain muutamalla pelikerralla, kun mä pääsin vauhtiin siihen peliin, niin 633 pistettä heitin tosta noin vaan niin kuin tollasella pienellä pelailulla. Eli siinä oli Niilo Kaljat peliin pisteitä, eli 633 pistettä tuli siihen. Ja jos sitä jatkais vielä tosta kohta varmaan pelailuja tai sitten kattelisi kylmäverisesti sinun kakkosjaksoa. Toinen jakso ekasta tuotantokaudesta, kun mä eilen katsoin vain yhden, kun rupesi väsyttää niin pahasti, että mä en nähnyt sitä loppuakaan, että mitä siinä ekan tuotantokauden lopussa tapahtui, kun rupesi väsyttää niin pirusti, niin pitäisi varmaan katsoa se loppukohta siitä, että mitä se lopussa kävi. Kun rupesi niin väsyttää ja silmät pilkkiä, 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 niin ei vaan jaksanut. Niin. Tällaista. Ei tässä sen kummempaa, että tästä lähtee lauantai tästä tulille ja kohta voisi varmaan pelailla tossa ja kuunnella musiikkia ja sitten vähän illemmällä katsoa, kun putous tulee ja tollasta. Ja posse oli 5/5, posse oli hyvä, minkä katoin tuossa hetkistä, katoin possen ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa, niin pisetään tästä, taas tulee lisää videoa myöhemmin tossa ja tollaset oli tällä kertaa. Niin jos joku nyt koittaa pelata Niilon Kaljat peliä, niin pistäkää pistetä paremmaksi. 633 pistettä on meitsillä tällä hetkellä. Ei muuta kuin näihin kuvien, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.